sitä rankkaria ampumaan. 17.49 on pelattu. Ja nyt jos koskaan Jokeri-hyökkäjältä tarvitaan onnistumista. 6 maalia tehtynä, 4 niistä Tanskaa vastaan. Nyt olisi 7. maalin paikka. Vastassa on Mark Visentin, joka ei tässä turnauksessa erityisesti ole vielä vakuuttanut. Nyt kiekko maaliin, niin päästään hyvistä asetelmista 3 erään. Näin lähtee Pulkkinen vauhtiin. Visentin tulee kauas ulos maalta, Pulkkinen harhauttaa ja yrittää puikosta uittaa kiekkoa reppuun, mutta ei onnistu. Visentin torjuu. Vähän oli ehkä mielikuvitukseton ratkaisu Pulkkiselta tällä kertaa. Yritti saada maalivahdin sivuttaisliikkeeseen ja ampua längistä, mutta ei onnistunut tällä kertaa. Valen laukaus, kiekko olisi pitänyt ehkä saada vähän liikkumaan sivuun, että se olisi saatu Visentin liikkeelle siitä, mutta nyt hän peittää tuon kauemmaksi kämmenelle. Juuri näin.